Mä oon aina sanonut, että 1 bitcoini, niin mä voin otella taas. Ei vaan löydy sellaista promoottoria mistään. Work hard and come to Royal MMA Academy and just try to come with us. Let's go. Täällä Dubain lentokentällä ja ollaan menossa lentokoneeseen ja lähdetään Ammaniin. Mitäs me duunataan? Mennään sinne katsoa mun ystävällä Ali Al-Qaisil on siellä ottelutapahtuma. Hänen lempinimi on The Royal Fighter. Hän on ilmeisesti jotain Jordanian kuningas suvun jotain, en tarkasti tiedä, mutta ottelu alkaa 5. 4 itse asiassa aukeaa ovet. Mutta siitä kentältä menee varmaan alle tunti. 20 minuuttia kestää kentältä, mutta mä en tiedä kauan kestää kaikessa säätämisessä. Et keretään me ollenkaan. No kyllä me siellä jonkun aikaa kertaa ollaan ja sitten yöllä takas tänne tietysti. Ikinä nähnyt sua niin tosissaan tai silleen jämerästi sanoit siitä, kun se Seikin poika, mikä sulttaanin poika nyt oli siellä eilen Rehneissä, Joo, se oli. Nyt se kamera pois tai jotenkin Joo. näin, niin mikä siinä on niinku syynä, että sä olit niin? No kun se on vakava juttu, että sä saa kuvata noita tolleen ja ilman lupaa noita kuninkaallisia. Niin, mutta sehän tuli ite niinku... Ei, mutta ei se tullut, kun sen frendi tuli. Niin. Sehän oli vaan kun sen kaveri, se ite Seikin poikahan oli siellä, tai Seikkihän se on tietysti ite, kun se on Seikin poika. Niin, totta. Että niin sehän oli siellä häkissä treenassa ja kova treenit, veti sparras siellä ja kaikkea, mutta ei saanut tosiaan kuvata yhtään sitä aluetta. Joo. Et tuolla on just tolleen voi olla, että me mennään, niin kuin eilenkin just selvisi, että se yksi äijä, kuka meidän kanssa paini siinä, niin sen veli on joku iso päällikkö täällä Emiraateissa. Siellä ei ikinä tiedä ketä niin kuin jengiä, mutta se on hauska kanssa, koska kaikki ne tittelit jää sinne ovelle ja sitten siellä salilla ollaan ja tehdään kamppailujuttuja. Joo. Sinne häkkiin kuvaa. Kyllä mä uskon, että tapahtuman jälkeen voidaan Al-Qaisilta kysyä, että jos päästään häkkiin kuvaan, mutta ei me nyt kesken tapahtumaa. Niin. Mutta hän lupasi hoitaa meille mediapassit ja meillä on varmaan aika vapaa kulku. Siellähän on myyty kaikki vipit loppuun. Mä en tiedä, että onko jopa kaikki liput myyty loppuun. Mä katsoin, että se areena vetää aika monta tuhatta ihmistä. Katsotaan minkälainen meininki siellä on, mutta hieno nähdä, se on hänen nyt ensimmäinen tapahtuma. Et miten mennyt? Mä muistan, kun meillä oli eka tapahtuma hirveätä säätämistä. Niin sä voit ottaa nyt vähän promoottorin oppia tavallaan vai? Niin, tämän voin katsoa, että miten se täällä toimii, kun mä oon halunnut täällä nyt tehdä kans omaa tapahtumaa. Täällä on pidetty noita paljasnyrkkimatseja. Suomessahan meidän tapahtuma kiellettiin, mutta mä ajattelin, että täällä pitäisi sellaisen sitten. Lennättää sitten vaan äijät Suomesta ottelemaan. Ja täällä on kova kannatus, brasilialaiset tykkää noista paljasnyrkkijutuista. Ne on ollut ihan innoissaan, että jos sellaisen saatais tänne, mutta jännittänyt aamulla, että vitsi, pitää lähteä toiseen maahan ja Israelin rajalle, että mitähän siellä odottaa. Tajusit se, että on kameran takaan Hassan, niin sä saatat olla vitun kusessa siellä. No, mutta ei me Israelissa onneksi olla, että Jordania on ihan kuulemma hyvä, turvallinen paikka kanssa, että ei siellä pitäisi olla mitään riskiä. Mitä nyt välillä ne Iranin ohjukset lentää niin siitä yli. Miksei sulla pitkään kaalakorva muuten? En mä nyt, kun mä kuulin, että kun me mennään toiseen tollaiseen maahan, niin siellä voi tullissa olla hirveä syynäys. Ja sulla ei saa olla kuin tietoarvoisia koruja ja ne voi niinku ottaa sut siellä sivuun ja sun pitää todistaa, että ne on sun ja jonkun kuittia ja tollasten kanssa. Niin kun nyt mä menen ihan uuteen maahan, missä mä en ole ikinä ollut, niin mä en tiedä minkälaisia ne virkailijat siellä on. Joo. Et siksi mä jätin kaikki nyt kotiin. Jätin minne mun pikku kaulaketjut, käsiketjut niin, ei ole kotiin. mitään. Suomen ykkös taas tulee signaaleja sieltä universumilta.
Ai mitä, menikö se joku hieno auto? Ei, kun meni 111 oli siinä rekisterissä. Mä aina seuraan noita. Niin kuin lentokoneessakin, kun mä katsoin niitä tilastoja, kun me lennetään, niin siinä oli paljon triplanumeroita. Sitten se on aina hyvä merkki. Sitten me ollaan menossa niinku oikeaan paikkaan. Ai jaa, niin, koska ne rekkarit on täällä niinku sellaisia statussymboleita. Ei, kun siis kun me eletään simulaatiossa, right? Tai me eletään niinku Jumalan luomassa tällaisessa jutussa. Niin sä voit niinku seurata virtaa tavallaan silleen. Et nyt jos tulee rekisterinumero, missä on vaikka 333 tai 111, niin mä pidän, että se on niinku hyvän enteen merkki. No ja sit niin. siellä lentokoneessa, kun mä katsoin sitä korkeutta ja niitä, niin siellä näkyy koko ajan niitä numeroita. Ja onks ne sun, niin on 3 ja 1? Ei, kun se on mikä vaan, mikä on 3 tai 4. Jos sua mietityttää vaikka joku asia, sä voit rukoilla Jumalaa ja pyytää sit merkkiä, niin sit se monesti näyttää, että se tulee tuollainen rekisterikirja. Varmaan suomalaiset haluaisi laittaa mut lepositeisiin. No mä veikkaan kyllä, ollakseni rehellinen, niin kyllä. Näin. Käviks jännittävää? No ei mä edes Emiraateissa maailman. Tää vittu tulee täältä oikeat koko ajan ohi tää taksi. Mut sä sanoit silleen, että se on myöhäs, niin... En mä ajatellut, että se nyt näin menee. Se lähti ohittaa kaikki oikein kautta. No älitli meija, entä sun hälyä? Nyt mä sanoin silleen, että sä tykkäät miten sä ajaa. Ei, no, stop. Se kyllä Suomi poika tottu, me ollaan kohta vittu ojassa. Sun pitää käydä Kairassakin, siellä on ihan crazy meininki kun nää ajaa tätä autoa. Sano sille, että ottaa nyt chillistä. No, onhan meillä vähän kiire. Vihdoin tänne ja nyt otetaan itse johtajaa paikalle, Royal Fighteria. Ja täällä on ihan täynnä tää mesta ja paikallisia ja on sotilaita ja kaiken maailman korkea-arvoisia tyyppejä täällä. Ja mä yritän nyt soittaa päällikölle, että se tulee hakemaan meidät tästä ovelta. We are waiting for Ali. Ali Gacy? Yes. We are guests. You are guest? Yes. Come on with me. Hi. Hello, Nico. How are you? Very good. I think you texted Ali Gacy or sent him a Yeah. message a couple of... Yeah, he sent me. yes. I got it. I was next to him in the office when he sent it. Yeah, No worries. because the taxi driver took us first to the wrong place. I'm so- sorry. I'm really sorry. Let's give you guys some Yeah, badges, like Ali some said bracelets. that we can get the media Okay, Hamoud, Ghibli media badges, please. 5 hours. We get and we fly back today. Okay, that was a very specific trip. Yeah, I saw Ali at the UAE Warriors, so because I'm there always also guest. Because I used to have my fight show in Finland. Yeah. So I had guys fight for me from UAE all over the world. So. This is the first event for RFC. But Royal I can Fighting see it's a Championship. full house. Capacity for the place is around 2,000 people. I think we arrived at 1,600 people. Oh, well, almost. Yeah, and I'm just like a little bit worried about the capacity and everything, but like everything you'll see inside, it's packed. The energy is amazing. Like everything is perfect. And what kind of capacity were you expecting? We honestly want, the maximum that we had in mind was around 1,500 because last UFC or last MMA event happened 8 years ago here in Jordan, 8 or 7 years ago. So people are hungry, but they lost in a way. They're not as familiar with it anymore. They're just used to watching it online. Coming to the event itself is a completely new experience to them. Help that like a national hero like Ali. Ali Gacy is organizing it. Yeah, and honestly, a lot of people ended up helping us in ways that we didn't expect it's gonna happen. And, But isn't this like some kind of a legendary arena? This. I always carried fighting championships, but it never carried something with this level of sophistication. Hopefully, when you go inside, you'll see the level of production that went I to already it, saw from the the light, videos, and wow, yeah. it's We spent most of our effort and time into doing that. Mä oon suhtautunut sun juttuihin niin kuin kaikkien vähän kyseenalaistavasti, mutta kyllä sä näitä asioita niin kuin laitat tapahtua, että sä et puhu paskaa. En mä ei oo tapana, siitä tulee huono onni. معلقين ولكن شايفين انه ابراهيم Niin mä kysyin missä Ali on, kato kun se on promoottori, se pitää koko ajan olla joka paikassa. No niin, matsit alkaa. الثانية
بكم هذا النزال كل فنيات التحكم بالرأس، لما أنا براسي أضغط عليك. موهبة جديدة. No vähän hulluja matseja nyt. Jännittävä kun toi toinen on parempi lyömään ja toinen on parempi painimaan ja sit se pääsi vetämään välillä hirveitä pommeja toi toinen kaveri. Skipattiin suoraan ne amatöörimatsit ja tultiin ammattimatseihin suoraan. Really, I'd like to have you here. Thank you so much. I heard that in 8 years you don't have MMA Yes, here. sir. Yes, sir. What kind of guests do you have here? Do you have generals or... Yes, yes. They are like, will be coming here. Will be soon here. On kaikkea niinku korkea-arvoisia päättäjiä ja vissiin sotilasjohtajia ja kaikkea täällä nyt. No ihan niissä ice. Joo, mä olin Stakalan kulmassa matsissa. Siinä oli totta. No miltä tää näyttää niihin verrattuna? No onhan se isompi paikka. Siellä oli joku 9000 ihmistä. Niin. Täällä on 1600. Täällä on tää oma energia ja tää oma meininki. No eroaks tää sun mielestä jotenkin siitä? No eroahan, että me ollaan Lähi-idässä. No joo, mut niinku sen energian suhteen. On täällä vähän tämmönen testomeininki, kun Suomessa on naisia paljon yleisössä. Niin Ai jaa. täällä Ja miksei Immo hävisi? se oli liian ylimielinen ja ei ole Jumalan mies niin kuin Stakala, niin silloinkin tässä merkkaa paljon sekin, että miten hyvä ihminen sä oot. Tai siitä, että se laihutti. Ei, kun me treenattiin Stakalankaan niin vitusti sitä matsia varten. Ihan sairaita treenejä silleen, että se yrjös ja kaikkea siellä. Kato, nyt kääntyikin pöydät. Mitä se tarkoittaa? No toi toinenhan oli äsken päällä ja veti turpaa, niin nyt tää toinen on päällä. Toisella taisi mennä kunto. Tuossa on monesti käy sellainen paha probleema, että kun sä yrität lyödä toisen tajuttomaksi, niin sä käytät sun kaikki voimat. Kai sä yrität siihen lopetukseen käyttää kaiken sun energiaa. Ja sit sulla ei enää kaasua jäljellä. Haluatko sä itse seuraavaksi olla itse ottelemassa vielä vai haluatko sä järjestää jonkun eventin? No kyllä mä voisin mennä vielä painimaan tai jotain tollas, mutta en mä ehkä enää lyömään.
Kato, kun 40 tulee ikään, niin reaktiotasot on laskee. Tai no, kyllähän Mike Tysonkin otteli 54-vuotiaana. Mä oon aina sanonut, että yksi bitcoini, niin mä voin otella taas. Ei vaan löydy sellaista promoottoria mistään. Ja kerro tarina. No mä pistin shoutoutin tälle burgerimestalle, niin saadaan burgerit vähän nopeammin. Täällä on ihan hullu jono tuolla. Ai hoitaa vittu kaikki burgeritkin nopeasti. Tuo näyttää tosi rajulta väkivallalta. Niin kuin jollain tavalla toi meininki. Eikö sulla yhtään sydän syrjällä, että tuolla saa jonkun aivoinfarktin tuolla? No ei ne mitään aivoinfarkteja saa. No miten niin? Ne ei saa, siitä no ei. Ajattelin jotain luolamiesaikaa, kun metsästettiin metsässä ja lennettiin naamalle pitkin poikin, kun jaattiin puhveleita, niin tosta nyt saa vaan hetken vähän nenää. Niinhän toikin äijä sanoi, että jos mut lähtee toinen silmä, niin lähtekööt. Niin toisen asenne vissiin pitää sit olla. Se on pakko olla. Se että sä meet niinku otteleen, niin se pitää olla ihan uniikki asenne. Sen takia monesta, hei nyt on kissa, nyt kuvaat kissa. No niin. No mut kuva kissa. Mut Arabian autokyydissä tykkää olla, kun ne ajelee ihan ainakaan tollasen vittu. Nyt kuvaat kissa. No vielä kuvaan. Kissakuvaa. Mikä haluat ton kissan kuva? No Anna, kysy sieltä. Kissavideoita. Mitä se syö? Onko se burgeri? Kyllä se vissiin bursaa syö. Mut onhan tää nyt aika hyvä meininki. No on, täällä on vähän tällainen kylämeininki vähän niin. Täällä on jengi täällä pihalla. Ja... Toi äijähän vietiin vittu tuolta. Sit sehän on melkein tajukankaalulla. No sellaista se on. On tää aika raju harrastus silleen. Kyllä meikä dikkaa pudiksesti. No nää on jo ammattimatseja, se on enemmänkin työ. Ajattelin, kun sä menisit töihin ja saisit turpaas. Niin. Sehän kako, se oli ihan sekaisin äsken. Azem, خليني اعمل معك انترفيو. Yes, of course. Nyt saat content. No niin saan. Tultiin tänne Bäkkärille, nyt täällä on omenoita tarjolla ja siellä on eri kulmalle omat lämmittelyhuoneet, ne ei rupea tappelemaan, tiedätkö, keskenään. Okei, joo. Se oli aina munkin tapahtumissa, ne pitää erottaa aina toisistaan. Jollain voi käydä tunteet vähän kuumina ennen ottelua. Ja tää on ainakin hyvillä mielin tää äijä. Joo, me saatiin yksi taistelija tänne. Joo, me saatiin tähän co-main event ottelija nyt. Ja tämä on pääkortin kaveri. Joo, siis Tokavikan matsin kaveri. Ja tän nimi on ilmeisesti Hazem, se on tässä. Okay. Hello. Hello, so, brother. like I told you, we came from UAE today. I'm actually born in the Emirates. You are born. I was born in Al Ain. Yes, in the Emirates. Al Ain, Yes, in sir. the farm place. Yes, I'm a farmer boy. What is your record currently? So my professional record is 1-0. I have 2 draws, but my amateur record is 29-3, and I have 3 world very championships. Nice. 3 world Championships for Jordan, yes, sir. Oh. I actually fought a lot of them in the Emirates. Is this your first pro fight here, like on a big show like this? Yes, sir. One of the biggest issues that we always talk about as Jordanian fighters is we have the biggest talent in maybe not even the Middle East, maybe in the world, but we don't have chances. So for somebody like Ali Al-Qaisi to come here and open this organization, we are eternally grateful for that because we get to showcase what we have, build our records, and onto the bigger stage moving forward. So what do you expect from today's fight? I expect a lot of blood. Not my blood, though. And I expect war and a lot of havoc. My opponent's a good opponent, but we're ready. I've had a great camp. We train with the best team in Jordan. We are elite fighters that train with elite fighters. And there's nothing he can show me today that I have not seen in training. So what is your specialty? Is it more striking or submissions or just endurance and So wrestling? I've been training since I was 5 years old. I'm a first degree black belt under Ricardo Cavalcante in Jiu-Jitsu. Wow, so And how old are you now? I'm 25. So that's 20 years. 20 years of fighting, yes sir. So the CTE is catching up. I need to hurry up with my record. I would say I have a more grappling focused style, but I've been doing MMA my whole life. Wherever the fight needs to be taken, I can take it. If I need to strike, I can strike. If I need to wrestle, I can wrestle. All in the power of Allah. Whatever Allah gives us, we work with. When did you get your black belt?
I got my black belt in 2021, and I got my first degree this year, 2 months ago in the United States. I tried to explain my friend, like I'm very religious, Very good. although I'm Catholic, but anyways. Everybody brothers. Yes. We all love each other. Or Abrahamic brothers. Yes, sir. Yes. This is what we do. This is just another day going out, throw some hands, go home, eat some mensef, go to sleep. So how is your English so good? Don't they speak Arabic? So we live in Jordan. We get a lot of foreigners here in Jordan. You need to understand we're a stable, safe country that people can come and experience the real Arabic culture. And part of being a Jordanian is being able to educate yourself, learn more languages. And I speak English just because that's the way I was brought up. I mean, most of the world should speak English right now. We grew up watching English TV, English movies. There's absolutely no reason. Afraid at all to go there? Like I said, a man that has God is not afraid. God would not put me in this situation if he felt that I am not ready for it, or if he felt, whether it's a win or a loss. Even if you lose, that's God's plan. We do what we can. I am Muslim الحمد لله. ما شاء الله. أنا أفهم برضو شوية ما يعني شاء الله. قصر. عافية عليك. ما شوية. شاء الله أبويا عليك. مصري. ما شاء أنا الله. نفسي مصري. والله. Yeah, but I want to ask you in English. So, but it doesn't matter. God exists, but if someone hit you or hurt you very badly, you're gonna fuck up all your life or something like. Before man could create tools, we knew how to fight. This is the oldest form of entertainment. This is our job. We live for this. I don't mind. If I'm gonna lose an eye, I don't care. This is what I live for. This is what I die for. I want to become a UFC champion. I want to become a world champion. My mother is the most important thing in my life. And every time I sit with my mother, she's like, if you're not like Habib or Fedor, I'm not gonna be happy with you. So this is the sacrifice we made. We got big muscles to protect us, and we're ready. The most important thing for a Muslim is the thabat. There will be a day that the whole world will be against you, and you need thabat. You need strength and trust in God and the process, whatever it is, good or bad. Regardless, God has a plan for you, and that's how we have no fear. Stuck in my head, the thunder of the drums dictates the rhythm of the fast number of days, the rising of the hearts ahead, from the dawn of time to the end of days. I will have to run away. Want to feel the pain and the bitter taste, but no one needs again. Breathe, reset. Pressure him onto the cage, just get the clinch. Nice, good check. Strong, heavy, beautiful. You're good, deep breath, Hansen, keep breathing. Knee. Hansen, enough bust, don't speed to the leg. Not too much energy. Breathe. Told you have trust in God. وين انت؟ مين يعيشوا؟ يقتلني هسه.
يأتي main event. هي الجولة الأولى من الدقيقة الثانية في الرجال من الأمم الأحمر حسن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أول شيء بحب أشكر أمي وأبوي وأشكر عيلتي وإخواني وفريقي في كومبات وفي السن. بحب أشكر السبونسرز تاعوني فيرست نيوتريشن كولدي جولد ومحمد الشيخي على دعمهم المستمر. يا إخوان هذا الحكي لكل الأمة العربية في العالم. الأردن الأم للأمين. الخليفة أقوى بلد في العالم في الأمين. اللي عاجبه عاجبه واللي مش عاجبه يوقف عواقبه. يعيش جلالة الملك المعظم. يعيش جلالة الملك المعظم. يعيش. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, this is God's strength. It's not me. God gave me this opportunity. God gave me the strength. I could have slipped and fell while walking into the cage and not made it. So, Didn't get any injuries or anything. I mean, that's what you think, but there's some injuries. Well, congratulations. Thank you, I man. hope to see you again. Hope to see you soon, and we'll have you here next time with us. We'll take you around, brother. Let's But go. I was really supporting you. you. Yeah, I you know. was the guy I was looking for. I saw it in your eyes, brother. Yeah. Inshallah, you will keep on going. Inshallah. Thank you, guys. Take a picture with your opponent. Come to Champion. You need to come to Khabib gym sometime. Train. Inshallah, please. Send me the link. Good luck, champion. Send us. We'll come for sure, man. For inviting us here, and it was a pleasure. Did you expect to have full arena? Thank you to having you here, brother. We are so happy coming from Dubai to here for only the event. It's awesome. It's meaning a lot to me. The arena will be crazy. It's me, like the royal fighter. Ali Al-Kaisi is here. I do my things, like when I fight, I do my things when I do the show. So here is like RFC Royal Championship 1, and here we start from here. And we go to the moon. You get so good production quality for the first event because We started this event like only 1 month ago. We worked for this show only 1 month ago. We started, and this is what we have. I have a great team with me. I have a great people around me. So Alhamdulillah, I'm really good, really happy, and I should take a picture with my team because they will But be I want- angry. Please, one Go question ahead. from me. Go ahead. Do you, for teenager, how you say to come UFC fighter? What would you recommend for them? Like just like stay disciplined, be hard. 1 second, dagiga. Stay disciplined, work hard, and come to Royal MMA Academy and just try to come with us. Let's go. Ali, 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 Ali. no hullu fiilis, en mä ottanut yhtään tällaista meininkiä. Että täällä on prinssit paikalla ja kenraalit ja sitten vaikka ketkä kaikkein julkisten vieressä istuttiin. Tuolla tietysti me ei tiedetty ketä ne on, kun ne on paikallisia julkiksia, mutta hyvä meininki ja hyvä oli myös toi medical-tiimi tuolla taustalla, että kun sillä yhdeltäkin lähti olkapää sijoiltaan, niin heti sitä autettiin. Eli osassa tapahtumissa niin sut lähetetään vailla ambulanssilla, niin tää oli kyllä katsottu viimeisen perään. Ja hyvä turvallisuus, tosi organisoitunut niin kuin tapahtuma sillä lailla, kun tää on ensimmäinen tapahtuma. Sun pitää ymmärtää, että kun jengi pitää yleensä ensimmäistä tapahtumaa, niin se on ihan hirveätä sekoilua ja härväilyä. Ja näytöt ei toimi, äänet ei toimi. Ja täällä on niin kuin kaikki. Mistä se johtuu sun mielestä? Onko se Seko tai Ali on just UFC-ottelija? Joo, niin? se on nähnyt varmasti kaikki tällaiset. Sitten tietysti silloin kova tiimi täällä silloin oli tuossa takana. Että. Niinhän se sanoi. Ja tää oli kuulemma 8 vuoteen ensimmäinen iso vapaaottelutapahtuma, niin jengi oli ihan
ekstaasis täällä, kun ne huus tossa. En mä oo Suomessa nähnyt ikinä mitään tollasta. Niin että jengi tanssii ja huutaa ja supporttaa niitä ottelijoita. Ja... Uskontoa tuo täällä aika paljon niin kuin esille. Tässä. Niin onko se vaan, johtuuko se niinku kamppailurheilusta vai onko se tää kulttuuri? No tää kulttuuri varmaan on enimmäkseen, että se on hyvä asia, koska se tuo hyvän moraalipohjan ihmisille sitten myös. Ja just niin kuin se sanoi se, ketä me haastateltiin, se ottelija, niin ihan sama. Se on vähän sama meininki kuin mulla, että sit kun Jumala haluaa hakea täältä pois, niin sit se hakee. Ei kyllä käy kateeksi saljasta, revitään koko ajan joka suuntaan ja tulee omat leveli Fight Night-ajat mieleen, mutta täällä on vähän kuumottavammat vieraat kuin oli nämä maan johtajat paikalla ja sun muut isot tyypit. Joo. Oliko tää vörtti tai kannattiko lähteä käymään No 17 kannatti, ehdottomasti. No, hullu eventti kyllä. Nee. Mikä se oli fiilis, kun katsoit, että lento on myöhässä? Olisi pitänyt melkein se kuvata se äijän reaktio. Ei saatana, että... Ois voinut jäädä tonnekin yöksi, kun nekin halus meille näyttää mestoja ne paikalliset. Aika pikainen oli visiitti nyt. Joo. Ensi kerran pidempään. Nehän sanoi, että ilmoittakaa vaan kun tuut, niin järjestetään vielä näkee kaikkia paikkoja. Ne oli innoissaan, kun on vähän ulkomaalaisiakin käymässä. Ei vissiin tuolla Jordaniassa käy niin paljon kuin näissä sitten Dubaissa sun muualla. Mut hyvin vieraanvarasto oli, suosittelen, ja taksikuskikin oli ihan ystävällinen, vaikka olikin vähän crazy taksi. Nyt pitää vaan rukoilla, että tässä ei oo ketään, että mä voin pistää jalat suoraksi ja nukkua tässä.